Arvoisa puhemies! Minä en oikein ymmärrä tätä rajaturvallisuuskeskustelua, kun sosiaalidemokraateilla on jatkuvasti tarve mielestäni antaa vähän harhaanjohtavaa informaatiota, kun me kaikki tiedämme, että hallintovaliokunnassa on selvitetty nämä toimet rajalla Suomea on verrattuna muihin maihin, ja on käynyt selväksi, että Suomella on huomattavasti löperämmät käytännöt näissä asioissa kuin muissa maissa, niin se ei yksinkertaisesti pidä paikkaansa, että meillä olisi joku parempi rajaturvallisuus tämän suhteen. Rajaturvallisuuden tiukentamisen lisäksi on tietenkin tärkeää, että myös pakkotestaaminen olisi mahdollista esimerkiksi ulkomailta saapuville henkilöille. Mutta puutun nyt näihin koronakoiriin, kun edustaja Järvinen perusteli yhdellä asiantuntijalla ja sitten yhdellä videolla, miksi niitä ei olisi järkevää ottaa käyttöön. Tullihan on testannut yli 400 testiä näitä, tai teettänyt testejä, joissa näitä on testattu, ja ne ovat noin 90-prosenttisesti pystyneet havaitsemaan infektiot. Ja on varmaan kaikille selvää, että nyt tarvitaan kaikki mahdolliset työkalut, että tämä epidemia ja pandemia saadaan kontrolliin. Ja eihän näiden koronakoirien tarkoitus ole toimia sairaanhoitajina tai lääkäreinä tai laborantteina tai laboratorioanalyytikkoina. Siitä ei ole kysymys. Kysymys on siitä, että pystytään seulomaan isosta massasta niitä, kenellä mahdollisesti tämä infektio on. Kaikki mahdolliset työkalut, koronakoiran tarjoama aputassu on varmasti hyvin tarpeellinen. Onhan se selkeästi terveyshenkilöstön tai tullimiehen nenää parempi. Tämän varmasti edustaja Järvinenkin uskaltaa todeta. Mutta minä edelleen ihmettelen, tähän on käytetty valtavasti rahaa, valtavasti aikaa, ja näistä olisi todistettavasti apua. Niin kyllä tässä pandemiatilanteessa kaikki mahdolliset keinot yksinkertaisesti kannattaa ottaa käyttöön, vaikka ne eivät olisikaan 100-prosenttisesti tehokkaita. Kysymys on siitä, että nämä auttavat viranomaistoimintaa. Siitä on kysymys. Eivät nämä ole mitään lääkärin korvaajia siellä rajoilla. Kiitos. Edustaja Halla-aho. Kiitoksia, arvoisa puhemies. Edustaja